Heippa kaikki, mä ostin tämmöstä chinchilla-hiekkaa, jota voi laittaa kylpyammeeksi tavallaan kerpiileille. No avaan täältä eka tämän. Ootas, missä se on? Tuolla. Tästä. Näin. Tämmöstä. Tosi tämmöstä hauskaa hiekkaa. Tämmöstä. Nyt mä haen niiltä sen kulhon. Tämmönen kulho, minne mä pistän sitä. Noin. Mä käytän tätä useamman päivän, etten vaan yhtään kertaa. Noin. Sitten voi vaikka tunnin pitää niillä sitä siellä. Niillä sen turkkia hoitaa. Mä pistän tänne kaikki kerpiliutut. Nyt viiän sen niille. Tiku, taku! Tiku! Taku! Tulkaa! Kato, siellä on tollesta. Tulkaa katsomaan. Kato. Se tykkää siitä. Semmonen video tällä kertaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!